Suomen Cupin ottelu Maasan Hietalahdessa päättyi tänään 0-2 JJK:n voitoksi. Kari Martonen, ensimmäinen puoliaika oli aikalaista tunnustelua, mutta hyvät vastahyökkäykset toisella puolella ratkaisivat. Kerropa itse analyysi. Joo, ensimmäiseksi täytyy sanoa, että pitkästä aikaa todella mukava istua tässä ottelun jälkeisessä lehdistötilaisuudessa. Et on pikkasen aikaa vierähtänyt siitä, kun viimeksi otettiin voitto. Peli mun mielestä oli sinänsä, että Vepsu tuossa kohdattiin vähän aikaa sitten ja molemmat varmasti tiesi ja tunsi joukkueet aika hyvin. Mun mielestä niin kuin samanlaista tasasta peliä tämä peli oli, kun oli meidän kotikentälläkin tuossa Veikkausliigassa. Kup hengen mukaisesti aika paljon kaksinkamppailuja, paljon taistelua. Ja kuten sanoit, niin saatiin sitten kahdesta vastahyökkäyksestä tehtyä maali. Ja iso juttu meille kumminkin puolustussuuntaan nollan pitäminen. Kun muistaa, että kahdessa edes Veikkausliigapelissä on yhteensä 7 maalia mennyt meidän omiin ja tänään pystyttiin nolla pitämään. Et kyllä mä nostan hattua joukkueelle, että niinku sinänsä vaikeiden hetkien jälkeen nyt tuli tämmöinen valonpilkahdus tässä. Ja ei meidän niinku peli muissakaan peleissä ollut huonoa, vaan onnistumiset on puuttunut ja tänään nyt onneksi saatiin niitä ja uskon, että se nyt kantaa niinku sarjaankin. No niin, Oka, näin tässä nyt pääsi sitten käymään, mutta mitäs nyt itse ajattelet? No joo, niin kuin Martsi sanoi, niin ensimmäinen puoli aika oli varmaan molemmilta tunnustelua ja ei tietysti mikään ihme, jos me ajatellaan tällainen sää ja perjantaina ollaan pelattu muutama päivä sitten edellinen peli, että saada jalat liikkeelle, niin ja kun tiedetään vielä, että on kapipeli, ettei nyt kannata alusta asti ihan hupata täysillä. Et eka puolella oli tunnustelua tasasta, paikat oli vähissä, mutta musta tuntuu, että eka puolella lopulla ja varsinkin toisella puolella päästiin paremmin mukaan, että niin kuin saatiin sitten pikkuhiljaa vähän kontrollia ja hallintaa ja laitojen kautta päästiin jo tilanteisiinkin. Mutta niin kuin monesti näin tasaisissa peleissä kaksi tasaista joukkuetta, niin se ensimmäinen maali ratkaisee ja tänään sitten JJK onnistui hyödyntää sitten sen paikan. Ei, niin kuin sanoin, meillä oli ennen sitä muutama paikka, mistä olisi voinut tehdä sen edun, mutta ei tehty. Ei auta selittely tänään, ei pystytty pitämään omaa päätä, ei tullut riittävän tehokkaita hyökkäyspäässä. Ja meidän kap taivaalla loppui siihen. Olisiko kysymyksiä? Taas tämä peli ei ole hyvä tällä hetkellä. Mikä on suurin syy siihen sun mielestä? No varmaan yksi syy on ottelutahti ja siihen lisätään tällainen sää, mutta että jos me verrataan tavallaan vastustajaa, niin ei meidän hirveästi tarvitse hävitä. Niin kuin sanoin, niin ensimmäinen puolika suhtaassa, toinen puolika ruvettiin ottaa kontrollia ja saatiin tilanteita. Mutta tietyt ongelmat palollisessa pelaamisessa ja oikeastaan tietysti nyt on näkee tuolla hyökkäyspäässä, että jos me ajatellaan, että jos Interiä vasta ei hirveästi viime pelissä saatu laukauksia, no saatiin laukauksia, mutta ei kohti maalia, ei niitä hirveästi ollut tänäänkään, että tietynlainen tehokkuus ja jämäkkyys ja viimeisellä kolmanneksella määrätietoisuus, mikä tietysti hyökkäävällä pelaajalla pitäisi olla, niin vähän puuttuu, että siinä on tietysti näitä ongelmia. Sinänsä niin kuin sanoin pelillisesti oltu yhtä sen jäljessä, mutta niin kuin sanoin, tämä tahti on aika kova, kun tuossa joka kolmas päivä pelaat pelejä ja kelit on tällaisia. Olisiko muuta? No, olisiko Oka sun mielestä tarvittu pikkasen enemmän semmoista suoraviivaisuutta tuohon hyökkäyspeliin, että siellä aika paljon tykättiin siirrellä palloa eikä hirveän herkästi lähdetty sitten laukoon missään tilanteessa? No joo, kyllä välillä olisi kaivannut suoraviivaisuutta niin avauspelissä kuin tietysti siellä viimeisellä kolmanneksella, että sillä tavalla ne ajatukset ei aina kohtaa, että varmaan sitäkin olisi välillä kaivattu. Olisiko muuta? Siellä oli Strandvall Björk, Saranpää penkillä aloituksessa. Tämä oli tietoinen valinta. No joo, näistä Saranpäällä on vähän kantapään kanssa tuon Interpelin jälkeen vaikeuksia, niin haluttiin tietysti säästää, koska peliä on kaksi seuraavaa peliä on tekonurmella ja
miehiä tarvitaan, eikä siinä mitä Atte pelasi ihan ok puolustajapeliin. Mutta tietysti sitten Pablo Björk ja Seppa Strandvall niin on pelannut isoja minuutteja ja se kuormitus näkyy varmaan niin kuin kaikessa. Ja jos me nyt katsotaan tätä meidän ottelutahtia, että 17 päivää 6 peliä, eli alle 3 päivää per peli, niin kyllä tässä on pakko ruveta jo kierrättää, muuten meillä ei toukokuun lopussa ole pelaajia, että me on pakko saada näitä, jotka pelaa isoja minuutteja, niin vähän myöskin huilaamaan ja taas sitä kautta uutta poweria. Että koko rinkiä varmaan tullaan käyttämään tämän toukokuun aikana. Onko muuta kysymystä? Ei ole. Kiitoksia kaikille.